Mikä sun lempikohde Espanjassa on? Sen täytyy kyllä varmaan olla Barcelona. Mikä sitten ihan tuolla pohjoisessa Avilés. Mikä niissä kohteissa viehättää? No Barcelonassa mä en ole koskaan käynyt, mutta mä oon kuullut siitä ihan hirveästi hyvää. Ja mä olin pari vuotta sitten vaihossa tuolla Avilésissa, niin mä tykkäsin siitä itse tosi paljon. Millainen kohde se on? Se on sellainen aika pieni, mutta tosi idyllinen sillai. Jes, kiitoksia paljon. Yes. Mikä on sun suosikkikohde Espanjassa? Etelä-Espanja, Malaga. Mikä siellä viehättää? Aurinko, hyvä ruoka, viini, rennot ihmiset. Entä mikä sun suosikkikohde on? Mallorca ja Ibiza. Entä miksi juuri nämä paikat? No siellä on mun mielestä ystävällisiä ihmisiä ja hienoja maisemia. Mikä sun lempikohde Espanjassa on? Varmaan pakko sanoa Barcelona. Miksi just Barcelona? Siellä on jotenkin ihana se meri ja kaupunki ja vuoret ja jotenkin sellainen kaikki samassa paikkaa. Että semmoinen niin kuin helppo yhdistää semmoista oleilua ja tekemistä. Kiitos. Kyllä se tuolla aurinkorannikon puolella on, että Marbella. Ja miksi just Marbella? No siellä on vähän kaikenlaista. Aurinkoa riittää ja on hyvät iltamenot ja muutenkin luksusta. Selvä. Kiitoksia oikein paljon. Kiitoksia.